uusi video myrkytiksi haasteessa molemmat pelaajat, eli avustaja, eli kuvaaja ja editoija, mun äitini. Ja sitten täällä on herkkuja, juustopalloja oikeastaan. Me valitaan yksi. Molemmat valitsee. Joo, se häviää, kumpi syö toisen pallon ensin. Mä annan silmät kiinni. No. Nyt on mun vuoro. Siinä. Noniin, aloitatko sä? Joo. Hävisit! Eikä oikeesti! Hädän ensi videossa. Tulee 100 likeä, niin tulee jotain älytöntä. No, ei kovin paljon mitään muuta, paitsi toinen osa.